nimimerkin Evertille. Evertti pitää siitä, että vesi roiskuu, niinpä Eetu tulee usein hypystä alas joko kyljelle tai selälle. Katsotaan miten käy tällä kertaa. Ole hyvä, Eetu. Ja tuohon fokuksemme persoonalliseen spiraalihyppyyn meidän on nyt pikkuhiljaa aika lopetella tämänkertaista näytöstä. Meillä on hauskaa, toivottavasti myös te viihtyitte delfiiniperheemme seurassa ja toivottavasti myös opitte jotain uutta näistä eläkkäistä ystävistämme. Tässä vielä kerran vauhdikkaat delfiinimme. Muun muassa aula-näyttelystä sekä säätäminen kotisivuilta. Meidän ja delfiiniperheemme puolesta